hiukan perämoottorien kevättoimista ja vielä nimenomaan niin, että kun ne syystoimet jäi silloin syksyllä tekemättä, eli mitä sitten on edessä silloin keväällä, kun sitä venettä ja moottoria kaivetaan sieltä talvisäilöstä. Ja tosiaan muutama sana itsestäni. Toimin Omnia-koulutuksessa. Olen ollut siellä veneen rakennuksen opettajana noin 12 vuotta. Ja tarkoitus on tässä myöskin markkinoida hiukan meidän koulutuksia. Eli puheen jälkeen, jos veneen rakennuksen tutkinto tai pienkonekorjaajan tutkinto kiinnostaa, niin voidaan keskustella aiheesta. Ja mitä siellä nyt sitten keväällä siellä veneessä ensimmäisenä pitäisi tehdä, niin on se, että talven jäljiltä tarkistaa se akku. Eli onko meillä edellytyksiä siihen, että moottori lähtee käyntiin sähkön puolesta. Eli tuossa taululla tuo alempi taulukko näyttää sen, että missä se akun jännitetaso pitäisi olla, että se akku on kunnossa. Eli siellä 12.4-12.8, jos se on lepotilassa ollut systeemi, niin ollaan vielä ihan selvillä vesillä. Mutta jos se on sen alempana, niin sitten kannattaa ainakin ladata akku ja katsoa, että pitääkö se sen latinkissa vai alkaako se olemaan elinkaarensa päässä. Sitten tuo ylempi pylvä, vaikka tuossa näyttää sen, että mitä mittarin pitäisi näyttää silloin, kun kone käy. Ja silloin, kun me ollaan täällä punaisella alueella alhaalla, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että meillä on lataussäätimessä jotain vikaa, tai sitten meillä on johdoissa vastusta niin, että sähkö ei pääse akulle asti. Ja sitten taas toi yläpään punainen alue, eli yli 14,8 volttia, niin tarkoittaa sitä, että meillä on lataussäätimessä jotain vikaa. Pidemmällä aikavälillä se akusta saa nesteet haihtumaan pois, ja todennäköisesti teidän veneen elektroniikkakin alkaa reagoimaan siihen ylijännitteeseen. Eli noin kannattaisi keväällä katsoa koekäytön yhteydessä pois. Mutta ennen kuin päästään sinne koekäyttöön asti, niin polttoainepuolella pitäisi tehdä tarkistuksia. Eli jos meillä on siellä veneessä polttoainesuodatin, joka toivottavasti kenelläkään ei ole tuon näköinen, niin sieltä pitää ainakin se suodatinpatruuna vaihtaa. Ja jos siellä nyt sattuu olemaan tommallinen suodatinsysteemi, niin tuossa seuraavassa diassa tulee sitten esille yksi vähän modernimpi tapa tehdä sitä asiaa, niin kannattaa harkita vaihtoa. Sitten tosiaan perämoottorissa sieltä yleensä löytyy joku moottorin sisällä oleva suodatinmalli. Joissakin se on tuommoinen vaihdettava patruuna, toisissa siellä on sitten joku maljasysteemi mahdollisesti. Mutta tosiaan ne kannattaa vaihtaa tässä vaiheessa ja sitten paineistaa se polttoainepuoli siellä polttoaineletkussa olevassa sillä esitäyttöpallukalla, niin näkee, ettei talven aikana ole kumi mistään hapertunut ja järjestelmä vuoda. No sitten tässä on vähän modernimpi semmoinen veneeseen kiinnitettävä polttoainesuodatin, eli ne edut, mitä tämän suodattimen kanssa on, niin on se, että polttoaineletkut on pikaliittimillä kiinni, suodattimen irrotukseen ei tarvita työkaluja, ja sitten kun te vaihdatte sen suodattimen, niin se vanhan suodattimen sisällä oleva polttoaine sieltä puhtaalta puolelta, niin sen pystyy tänne uuteen suodattimeen sitten kaatamaan sisälle, eli käytännössä teille ei jää mitään jätepensaa olemaan. Edellyttäen tietysti, että olette sieltä vanhasta ensin päästänyt vedet pois, jos sinne on semmoista kertynyt. Mutta tuossa on hyvin tuommoinen kirkas malja alla, että näkee hyvin sen vesirajan, jos sinne on päässyt vettä kertymään, ja hanasta voi laskea sen sitten pois. Ja mikäli tämä tuote kiinnostaa, niin tuolta
selkänne takana olevasta vastakkaisesta nurkasta löytyy vihurin osasto, mistä saa sitten info, että kuka jälleen myyjästä myy. Tuote maksaa muistaakseni joku 69 €, ettei ole kovin hintava. Sitten ennen kuin ruvetaan varsinaisiin huoltotoimiin, niin kun me joudutaan huollon yhteydessä sitä moottoria kääntelemään ja vääntelemään, niin olisi ihan hyvä sieltä ratista käydä varovasti kokeilemassa, että vieläkö se ohjauskaapeli talven jäljiltä liikkuu. Se aika usein, kun sitä ei syksyllä ole rasvattu, niin tuppaa talven aikana jumiutumaan. Ja jos niin on päässyt käymään, niin sitten kannattaa ottaa puukapula, pieni vasara ja vähän koputtaa tuosta ohjauskaapelin päästä. Ei vääntää sieltä ratista väkisin, koska se on se kaikkein heikoin kohta se ratti. Sieltä kuuluu pieni rusaus ja sen jälkeen niin pääsee ostamaan paljon uusia osia. Ja toinen asia, mikä kannattaa keväällä katsoa, niin on tämä ohjauskaapelin kiinnitysmutteri. Se on alumiininen mutteri ja ne aikaa myöten hapristuu ja yleensä ne menee sitten viime metreillä halki. Ja silloin kun se mutteri on halki, niin se tarkoittaa, että kyllä se melkein sitten sen kesän aikana poikii kokonaan. Eli kannattaa huomioida se siinä keväällä, vaihtaa sitten se ohjauskaapeli jo uuteen tässä vaiheessa. No sitten vähän turvallisuustekijöitä. Eli otetaan se potkuri irti sieltä moottorista ennen kuin lähdetään käyttämään sitä, ettei käy mitään vahinkoa siinä koekäytön aikana. Ja tuossa on nyt numeroilla havainnollistettu sitä, että mikäkin osa on nimeltään siinä potkurin yhteydessä. Ja tosiaan samalla sitten kun otetaan se potkuri pois, niin katsotaan se potkuriakseli, ettei siellä ole siimaa rullalla siellä potkurilla. Ja sille ei nyt sitten ole merkitystä, että kalastatteko te itse vai ette. Me kalastajat ollaan sen verran huolettomia, että me jätetään niitä siimoja sinne veteen kellumaan aina välillä, kun maapallo tulee kiinni ja siima menee poikki, niin ei välttämättä tarvi tosiaan itse kalastaa ja silti saattaa potkurista löytyä siimaa. Ja jos siellä on paljon siimaa, niin se yleensä tuhoaa sen potkuriakselin tiivisteen, joka tarkoittaa sitten sitä, että perän tiivisten remontti on edessä. No sitten vielä muutama toimi ennen kuin päästään siihen varsinaiseen käynnistykseen. Eli tänä päivänä aika monella sieltä veneen perästä löytyy se nelitahtimoottori. Ja olisi silloin ennen ensimmäistä käynnistystä syytä tarkistaa, että siellä on tarpeeksi öljyä siihen koekäyttöön. Ja kun se on tarkistettu, niin sen jälkeen otetaan, jos emme saada paljua sinne moottorin alle, niin tuommoiset huuhtelukuulokkeet, jotka kytketään puutarhaletkuun ja näin toimitetaan sille koneelle jäähdytysvettä. Laitetaan moottori avaimesta käyntiin tai vedetään narusta, kumpi systeemi sattuu olemaan käytössä. Ajetaan moottori lämpimäksi ja muistakaa nyt sitten, että jos on kylmä keli, laite on talven jäljiltä ja puutarhaletkus tulee sitä 5-6 asteista vettä, niin se ottaa aika kauan lämmetäkseen se moottori, että se voi olla 5-10 minuuttiakin, mitä se vaatii, että se lämpee se kone kunnolla. No sitten tässä yhteydessä kannattaa turvamekanismi testata, eli ei sammutetakaan sitä moottoria avaimesta, vaan otetaan siitä punaisesta narusta kiinni, mikä on siinä kaukosäätölaitteen luona tai siinä ohjauskahvassa ja sammutetaan se siitä. Koska se on semmoinen mekanismi, mikä ihmisillä tulee harvemmin testattua. Niin se kannattaa ainakin kerran 2 vuodessa niin kokeilla sammuttaa siitä vetäseen narusta. Joskus se yllätykseksi tapahtuu niin, että naru menee poikki ja se kytkinkappale jääkin sinne koneeseen kiinni, niin sitten tietää, että tarvii tehdä jotain. Noin. Sitten se moottoriöljyn vaihto. Eli kaikista noista nelitahtikoneista, niin siitä moottorikopan reunan alapuolelta joku 20-40 senttiä, niin jostain päin konetta löytyy roppu, mistä se öljy lasketaan ulos. Vaihtelee vähän moottorimerkeittäin. Tässäkin epäselvyyden vuoksi niin on ainakin 2 eri moottorimerkkiä kuvattu.
No, valutetaan ne öljyt astiaan. Joissakin merkeissä auttaa, jos konetta vähän trimmaa ylös ja kallistaa, niin saa sen öljyn kohdistettua paremmin valumaan sinne astiaan. Siinä sitten samalla, kun ne moottoriöljyt valuu ulos, niin sitten voisi paikantaa sen öljyn suodattimen sieltä, ottaa sen irti. Sen irrottamiseen yleensä tarvitaan työkalu, eli joku panta tai pihdit, millä sen saa pois sieltä. Ja sitten, kun öljyt on valunut pois, otetaan se irrotettu tulppa, vaihdetaan siihen uusi tiiviste, laitetaan se paikalleen. Ja yksi muistamisen arvoinen asia on se, että sen tulpan kiristysmomentti on hiukan merkistä riippuen niin 20 newtonin molemmin puolin. Eli sitä ei tarvitse vetää hammasirvessä kiinni sinne. Se 20 newtonia ei ole kovin suuri voima. Koska siinä on vaarana se, että kun kyseessä on alumiininen kappale, niin sitä kun lähtee voimalla vääntämään kiinni, niin voi olla, että sieltä lähtee kierteen tai öljypohja halkee. Eli laittakaa se napakasti sinne kiinni. Sitten öljyn suodatin, otetaan uusi öljyn suodatin, kastetaan vaikka sormi siinä moottoriöljyssä, mitä ollaan laittamassa sinne moottoriin, voidellaan se öljyn suodattimen tiivisterengas, väännetään se öljyn suodatin käsin kiinni sinne. Sitä ei tarvitse kiristää pihdeillä eikä pannalla, se pysyy ihan käsin kierrettynä siellä paikallaan. Ja sitten kaikista koneista löytyy se täyttökorkki sieltä jostakin. Tänä päivänä kaikissa koneissa ne on keltaisia, eli se löytyy sieltä hyvin helposti. Kaadetaan sinne tarvittava määrä öljyä ja sitten kun siellä on öljyä katsottu tikusta, että siellä on ihan ok määrä, niin käynnistetään se kone taas pieneksi hetkeksi niin, että se öljy pääsee suodattimeen ja käytetään noin minuutti, sammutetaan, tarkistetaan öljynpinnan korkeus, jos kaikki on ok, niin homma oli siinä ja jos öljy on vähän liian vähän, niin sitten lisätään. No sitten se vaihteistopuoli, eli peräöljystä puhutaan siellä rannassa. Tuossa näkyy yhden Yamahan se alimpi roppu ja ylempi roppu on sitten tuolla hiukan piilossa. Eli tosiaan se auttaa siinä poisvalutuksessa, jos sitä konetta kallistaa vähän. Ensinnäkin ei itse tarvitse kontata ihan niin matalalla ja sitten se on helpompi se astiakin kohdistaa siihen alle, mutta ihan noin paljon ei kannata kipata, koska tässä tapauksessa nyt valuisi molemmista ropuista öljyä pois. Eli pikkasen nostetaan sitä ylös. Annetaan valua öljyn astiaan ja siinä samalla kun se öljy valuu sinne astiaan, niin taas kerran otetaan ne roput, vaihdetaan niihin uudet tiivisteet. Ne tiivisteet, se muutama euro, mitä ne maksaa, niin niissä on ihan turha säästellä tässä vaiheessa. No sitten siihen öljynvaihtoon liittyen, niin perämoottoreissa vaihteistoöljy laitetaan aina sieltä alareijästä sisään, ja siinä vaiheessa, kun se kurkkaa yläreijästä, niin sitä on tarpeeksi. Siihen saa, kaikilla merkeillä on eri kokoisille astioille tuommoisia pumppuja ja niihin saa sitten tietyn kokoisia öljyastioita, mihin ne sopii ne pumput. Eli se on kerran kun sijoittaa tuommoiseen pumppuun, niin sillä pärjää todennäköisesti sen perämoottorin eliniän, jos niitä peräöljyä haluaa itse vaihtaa. Ja tosiaan pumpataan alareijästä niin kauan, että öljy kurkkaa yläreijästä. Siinä vaiheessa pannaan yläroppu kiinni, poistetaan alhaalta pumppu ja pannaan alaroppu kiinni. Ja taaskaan niin kyseessä ei ole voimalaji, vaan se riittää, että se ruuvi on vaan siellä kiinni. Hyvä, eli nyt meillä on moottoriöljy vaihdettu, meillä on vaihteistoöljy vaihdettu. Vielä on vähän voitelua jäljellä, eli jokaisella
perämoottorihuoltoja tekemällä, niin melkein pitäisi tuommoinen rasvaprässi olla, että saa ne voitelunipat voideltua sieltä koneesta. Ja niitä tämän päivän koneissa, niin ne tärkeimmät, niin on käytännössä, tuossa näkyy se paikka, mistä ohjauskaapeli tulee läpi, niin tuossa kääntöakselilla on yleensä nippa tai kaksi. Eli niin, että se kone kallistuu juohevasti, niin ne nipat kannattaa voidella. Sitten siellä on siellä pystyssä olevalla kääntöakselilla on myöskin yksi tai useampi nippa, joihin kannattaa laittaa vaseliinia. No sitten yksi lisävoitelukohde, mikä aika usein unohtuu, niin on se, että siellä konekopan sisällä on noin kaasu- ja vaihdekaapeli, ja siellä on muovia ja messinkiä, ja ne liikkuu aina käytännössä, kun te käytätte sitä vaihdekahvaa. Ja sitten jos sinne on päässyt suolavettä ja kosteutta sekaan, niin se voi alkaa ahistaa sieltä päästä. Eli tosiaan kannattaa myös se rasvata viimeistään silloin kevään. Siis kaikkein paras olisi, jos tämä homma tehtäisiin syksyllä. Mutta se voitelusta. Sitten muutama sana sinkeistä. Eli niitä löytyy tämän päivän moottoreista aika paljon. Mitä isompi kone, niin sen enempi. Ja pääsääntönä voidaan pitää, että mikäli sinkisto on hävinnyt kauden aikana yli puolet, niin se kannattaa vaihtaa. Ja jos sitten tuntuu siltä, että teillä on semmoinen kestävä sinkki, semmoinen monivuotinen, niin se kannattaa myös vaihtaa pois, koska sen sinkin olisi tarkoitus kulua. Ja nyt puhutaan sitten niin kuin eritoten silloin, kun ollaan suolaisessa vedessä. Järvissä ne ei kulu mihinkään, jos ei sitten ole ihan kauheita sähkövuotoa siinä laiturissa. No sitten mistä niitä sinkkejä sieltä löytyy? Tässä on nyt muutama esimerkki. Eli toi on siitä potkurin yläpuolelta. Puhutaan kavitaatiolevystä. Niin siinä on aika monella merkillä tuommoinen eväsinkki. Ja toikin on sen näköinen, että vaihdon aika siinä on edessä. Eli ei kannata lähteä puhdistamaan. Sitten puhdistamisesta sen verran, että mikäli puhdistatte sinkkiä harjalla, niin käyttäkää joko muoviharjaa, messinkiharjaa tai ruostumattomasta teräksestä tehtyä harjaa. Rautaharjalla, siis normaali teräsharjalla, jos te putsaatte sen pinnan, niin te teette siihen ohuen rautakalvon siihen päälle ja se sinkki ei enää toimi. Eli tavallaan se teidän puhdistustyö on turhaa. Eli messinki, muovi tai rosteriharja, niin silloin homma toimii. Tuossa on sitten trimmimoottorin lähistöllä olevia sinkkejä, kaksi kappaletta. Tänä päivänä, jos meillä on trimmimoottori, niin siellä on 1-3 sinkkiä yleensä siinä trimmimoottorin ympäristössä. Ja siitä aika monella nelitahtimerkillä, niin myöskin sieltä moottorikopan sisältä löytyy sinkkejä. Ne on yleensä ne, mitä ihmiset ei vaihda. Eli niitä on tässä tapauksessa, niin tuossa sytytystulppien juuressa, joka sytytystulpan juuressa siellä vesikanavassa on sinkki. Ja sitten joissakin merkeissä, niin niitä löytyy sitten myös pakopuolelta niitä sinkkejä. Mutta ne sijainnit löytyy kaikki ohjekirjasta. No sitten yksi syy siihen, miksi niitä sinkkejä vaihdetaan, niin on tietysti se, että se moottorin runko ei hapetu. Ja sitten toinen asia on se, että kun siellä on näitä sähkömoottoreita, niin kuin trimmimoottori on sähkömoottori, se lilluu siellä suolavedessä. Ja jos ei se saa siltä sinkiltä sitä korroosiosuojaa, niin sitten se alkaa hapettumaan. Ja tuossakin näkyy, että siellä on se sekä maali hilseilee, että siellä alkaa metallikin hilseilee jo. Ja tuommoinen tapaus, niin jos niitä sinkkejä ei vaihdeta, niin tuosta 5 vuotta eteenpäin, niin tuo trimimoottori ei pyöri enää. Se todennäköisesti syksyllä, kun te nostatte sitten manuaalisesti koneen ylös, niin se voi poimia pois sieltä sen trimimoottori. Ja tänä päivänä noitten hinnat on 200-800 euroa, että kyllä niitä sinkkejä kannattaa sinne silloin tällöin vaihdella. No se sinkeistä.
Sitten sytytystulpat. Niistä kannattaa ainakin tarkistaa niiden kunto. Ja jos ei tiedä, minkä näköinen sytytystulpan pitää olla, niin internetin ihmeellisestä maailmasta löytyy vaikka kuinka paljon valokuvakarttoja siitä, että millaiselta sen sytytystulpan pitäisi näyttää. Sanotaan maalikolle pääsääntönä voisi olla se, että mikäli se vaakaelektrodi on kulunut niin, että se on selkeästi ohentunut, niin tulppa kannattaa vaihtaa. Tai sitten siinä on jotain epänormaalia väriä tai muuta, mikä voisi ilmaista sitä, että se ei toimi kunnolla. Niin sytytystulpat ei tänä päivänä niin paljon maksa, etteikö niitä kannata vaihtaa. No sitten, että se veneilykesä olisi onnellinen, niin samassa yhteydessä kannattaa sitten tarkistaa muutama asia. Yksi on se, että nämä moottorikaivossa olevat läpivientikumit, tuossa alkaa näkyä jo pientä hapertumaa. Jokainen teistä, joka on peruuttanut perämoottoriveneellä, niin tietää, että sieltä tulee melkoinen vesilasti sisään aina silloin, kun pakitetaan. Ja jos tuo kumi sattuu nyt sitten olemaan vuotavassa kunnossa, niin osa siitä vedestä päätyy sinne veneen sisään. Ja jos te peruutatte pitkään, niin sinne tulee vaan enemmän vettä. Toi toinen kuva on vaan muistutuksena siinä, että jos syksyllä tuli otettua se pohjanroppu pois, niin nyt voisi olla oikea aika panna se paikalleen, ettei rannassa sitten tarvii ihmetellä, että miksi tuo vene menee koko ajan vaan syvemmälle. No sitten tämän päivän moottoreissa niin kaikissa tulee mukana huoltokirja ja niistä yleensä löytyy sitten myöskin joku huolto-ohjelma, johon on laitettu jotain ajallistettuja määräaikaishuoltoja joko vuosittain tai sitten tiettyjen käyttötuntien välein. Ja niistä kaksi kaikkein tärkeintä on siipipyörä ja jakohihna. Ja tuo jakohihna on tosiaan sinällään tärkeä, että kun se siitä moottorista menee poikki, niin se teidän moottori muuttuu soutuveneeksi, oli teillä airoja tai ei. Ja sitten jos mietitte, että teillä on tosiaan siellä joku 40-50 hevosvoimainen perämoottori, niin onko teille koskaan tullut mieleenkään, että te soutasitte sitä venettänne? Eli sen takia, vaikka se jakohihnanvaihto vähän kirpasee kukkaroon, niin kyllä se kannattaa tehdä. Ja pääsääntöisesti suosittelisin, että viette sen tehtäväksi jonnekin liikkeeseen. Koska yleensä se edellyttää vauhtipyörän poistamista ja se vaatii aina erikoistyökaluja. Ja muutenkin, jos siinä määräaikaishuolto-ohjelmassa on sitten jotain muita ajallisesti vaihdettavia osia, niin ne kannattaa siinä yhteydessä sitten keväällä viimeistään tehdä. Mutta minulla ei nyt oikeastaan muuta, oliko jollain jotain kysyttävää liittyen perämoottoreiden huoltoon tai veneen rakennuksen koulutukseen. Hei, kerropa, jos on sellainen perämoottori, joka on tuossa varapolttu, niin sitä käytetään kerrallaan. Niin usein sitten tulisi vaihtaa. Sitä käytännössä käytetään. Sekä peräöljy. No sen peräöljyn kanssa on oikeastaan se, todennäköisesti ei niin kuin kulu siinä. Mutta ongelmana on se, että joka kerta kun sulla on perä vedessä, niin sulla on olemassa vaara, että sinne öljyn sekaan tulee vettä. Eli sä otat sen riskin, jos et sä vaihda sitä. Sitten sen moottoriöljyn kanssa on se, että siellä öljyn seassa on korroosiota estäviä aineita, jotka ei ole ikuisia. Eli mä en ole saanut tähän vastausta, sen peräöljyn kanssa mä voisin suositella semmoista, että jos saatat sen yläropun auki, sä oot käyttänyt sitä konetta, just saatat yläropun auki, otat nippusiteen pään, sen ohuemman pään ja tunget sen sinne öljyyn, ota takaisin, jos se näyttää ihan samanlaiselta öljyltä kuin mitä sä oot sinne aikanaan laittanut, niin sit vaihdat vaan ropun tiivisteen ja se oli siinä. Et sen uskaltaa niin kun tehdä, että jos ei siellä ole
vettä seassa, niin sitten se ei jäädy se vaihteisto sen takia rikki, että sä säästit 16 euroa. Oliko muuta? Mutta sen moottoriöljyn kanssa, sen yläkerran öljyn kanssa mä en lähtisi leikkimään, koska sitten kun siellä tapahtuu korroosiovaurioita, niin se on aina kallista. Ja jos jotakin tosiaan kiinnostaa veneenrakennus tai pienkonekorjauskoulutus, niin mulla on esitteitä tuossa. Muussa tapauksessa, niin